Herää. Katso ympärillesi. Meillä kaikilla on oma paikkamme, oma tonttimme. Näe se kokonaisuus, jonka osista jokainen kuuluu jollekin. Siihen se kaikki perustuu. Osiin. Palasiin, joista yksi kuuluu minulle. Ja sen vuoksi menen reunalle. Uudestaan. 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 Kerta toisensa jälkeen. Vaikka mitä tapahtuisi, ei kukaan jää yksin. Ja lopulta jäljellä on vain yksi ottelu. Viimeinen palanen, joka määrittää meidät. Yksi hetki, joka jää elämään. Ja silloin, siinä lopussa, vain yksi asia ratkaisee. Jokainen hoitaa oman ruutunsa.